Tervehdys vaan kaikille! Minä olen The Amazing Hand, uskomaton käsi. Aion esittää teille seuraavaksi hämmentävän taikakimara-spektaakkelin. Aloitankin sen mystisesti ja lähes maagisesti lyhentyvällä taikasauvalla. Aion saada tämän taikasauvan kutistumaan sekä jälkeen täyteen alkuperäiseen mittaansa. Seuratkaa tarkkaavaisesti. Ja uudestaan pitkäksi. Mystistä. Kiitoksia, kiitoksia. Seuraavaksi aion esittää teille katoaman pallon. Oikeasta kädestäni lähtee pallo, siirtyy vasempaan käteeni, maagisesti ja mystisesti matkan aikana kadoten. Se on taas uudestaan tässä. Kiitoksia, kiitoksia. Seuraavaksi uskomattoman ihmeellinen kuppi. Yläosa on täysin tyhjä, kuten myös toinen puolisko kupista. Muutama maaginen taikasana. Ja kappas kehveliä, kupissa on kakka. Seuraavaksi aion saada Pippelinin levitoimaan ja teenkin sen nyt. Pippeli. Uskomaton levitointi. Kiitoksia, kiitoksia. Seuraavaksi aion saa upottaa tämän nakin pääni sisälle, korvani kautta. Seuratkaa tarkkaavaisesti. Ei saatana. Nakki on pääni sisällä ja siirrän sen kehossani alaspäin ja kas kehveliä. Nakki ilmestyy sepaluksestani. Kiitoksia, kiitoksia. Ja viimeinen hämmentävin muuttumistemppu. Aion sahata tämän elävän olennon piirakan halki. Laittaa sen mystiseen ja maagisen taikasalkkuuni, sanoa muutaman taikasanan ja kas kehveliä. Piirakasta on tullut tekopimpero. Kiitoksia, kiitoksia, Amazing Hand kiittää.